Todiin, ruvetaanpas kokkailemaan välillä. Kokkailemaan. Pistetään tosta jauhelihaa. Noin. Paistumaan. Sipulitkin voidaan heittää sinne vaan kylmästi jo joukkoon. Näin. Ja mausteita. Olisiko tommonen maustesekoitus hyvä tähän? Noin. Vähän suolaa. Oho! Ei noin paljon. Ei noin paljoa. Noin. Rupee herpamare loppumaan kohta. Se on hyvä suola, kallista. Joo, jauhelihat siinä paistuu hitaasti. Tällä välin voisimme vähän vaikka voidella tätä vuokaa tässä. Pistetään vähän rypsiöljyä pikkasen sinne. Eihän tämä nyt välttämätöntä ole, mutta pikkasen pyyhkästään tosta. Noin, se on hyvä. Sitten täältä otamme jo valmiiksi tällaista. Laitamme tänne pohjalle. Noin. Liha siinä kypsyy. Mitäs muuta sinne laitetaan? Mitäs sinne muuta keksitään? Otetaan täältä vähän. Otetaan nakkimakkaraa ihmiset. Pistetään tästä vähän nakkeja ja tänne. Sitten vähän hernemaissa paprikaa. Noin. Laitetaan tälle kerroksittain. Kerroksittain. Sitten otamme täältä tätä sulatejuustoa. Sitä laitamme ja tänne. Antamaan makua. Noin. Lihakin rupeaa kypsymään. Hienosti. Mitäs sinne muuta laitetaan? Saadaan tästä tällaista Floran ruoka 7, jotain kermaa. Sitä laitamme tänne. Antamaan vähän kosteutta.
Noin. Ja uuni laitetaan 200 asteeseen lämpiämään. Ja taas tuo pelti pois, ettei se siellä lämpiä. Tästä tätä lihaa. Lihaa tänne. Noin. Sitten lisää perunaa. Lisää perunaa. Pistetään kaikki. Lisää nakkeja. Tulee herkkujen herkku. Lihakin rupeaa olemaan kypsää hyvää jo. Nakkeja muutama jo tänne. Kuntopyöräilijän energialaatikkoa. Oi, nyt riittää. Tämä on hernemaissa paprikaa. Noin. Sitten vielä vähän juustoa. Juustoa. Neljä tällaista saa riittää, ei nyt liikaa laiteta. Noin, se on hyvä. Sitten sitä lihaa. Lihaa saa olla. Tuleeko vähän liikaa tavaraa nyt tähän? Oi, se haittaa. Siinä on jauhelihat. Sitten vielä vähän laitetaan tätä perunaa tänne päälle. Laitetaan nyt niin paljon kuin mahtuu. Olisiko siinä hyvä? Olisiko siinä? Sitten kermat tähän päälle. Kaadamme. Otetaan pikkasen vettä. Saadaan kaikki täältä purkista talteen. Noin. Olisiko se siinä, ihmiset? Laslon. Mikä lihaperuna vuoka nyt onkin nimeltään sitten. Olihan siinä jotkut ohjeet videolla alussa. Näitä voi säveltää.
pistetään pikkasen siihen aromisuolaa vielä päälle. Kun ei tullut maustettua kuin toi pelkkä liha. Voidaan tätä jälkeenpäin sitten maustaa lisää. Suolaa lähinnä. Pippurissa on lihaa kyllä, tai siis lihaa, kun pippurissa lihaa, kun lihassa pippuri. Ihan miten nyt vaan halutaan asiaa ilmaista. Mutta joo, nyt se lähtee uuniin. Ja olisiko sellainen tunti? Olisiko semmonen tunti sopiva? Ohjeen mukaan. Näin. Se lähti nyt sinne. Katsomme tunnin päästä tilannetta. Putsataan saman tien taas vehkeet. Vehkeet siitä. Kuumaa vettä. No helppoja putsata nää nykyajan pannut kyllä, ei tarvit kuin vähän paperia ja pelkkää vettä. Kuumaa vettä. Taas on puhdas. Näin. Lyhitäs toikin tosta. Sekin on puhdas. Tällästä. Laslo täällä taas kokkailee. Iltapäivä pyöräilyä odotellessa. On se tänäänkin vähän poljettava taas. Joka päivä vähän yrittää. Vaikka jalat olis kunkipeet. En tiedä pitäisikö jotain magneesiumia ruveta vetää kunnolla. Ja D-vitamiinilisiä. Näin. Taas kelpaa. Ei tuu sitä tiskiä. Tuolla on vielä, tuo otetaan varovasti pois. Pistetään se tohon vielä valumaan. Näin. Tunti. Niin katsotaan miltä näyttää. No niin, herkku on valmis. Noin tunti on ollut uunissa ja tältä se nyt näyttää. Ei muuta kuin nauttimaan.